Moi! Mä oon Luukas, Game Music Collectiven pelimusiikkia livenä esittävän orkesterin perustaja ja sellisti. Tänään mä oon tullut tänne Tampereelle, Suomen pelimuseolle, koittaan näiden pelien musiikkeja sellolla. Kulta makoilis sinä täällä kaikessa rauhassa sillä aikaa, kun rakas miehes menee puurtamaan pikkusen maatöiden parissa. Uuna Turhapuro muuttaa maalle on kaikkien suomalaisten tuntemasta elokuva-hahmosta tehty videopeli. Ja ajatelkaa, että tämä peli on tehty 1986, siis yli 30 vuotta sitten. Ja tämä peli kuuluu ehdottomasti kaikkien legendaarisimpien suomalaispelien joukkoon. Musiikin tähän peliin teki Jori Olkkonen, joka oli ensimmäinen tunnetumpi suomalainen pelimusiikkisäveltäjä. Tässä nähdään ihan pienenä hauskana lisänä kirje Jorilta pelintekijälle Pasi Hytöselle. Ja niin kuin nähdään, niin siihen maailman aikaan ei käytetty Facebookia tai sähköpostia, vaan ihan kirjeitse koodikieltä käyttäen kerrottiin sitten tarkat ohjeet, että miten toi musa saadaan liitettyä itse peliin.